Hyvä. Mä ennakoinnin sijasta useinhan ajatellaan niin, että sitä Venäjää pitäisi pystyä ennustamaan, mitä siellä tapahtuu. Ja aika monta kertaa väitetään, että ja sanotaan, että ei Venäjää voi ennakoida eikä ennustaa. Meillä ei ole välineitä. Kaikki tapahtuu niin mielivaltaisen kummallisesti, että ei siitä tule mitään. Että se nyt sitten tulee sieltä, mikä tulee. Ja se on kuin salama kirkkaalta taivaalta. Mä väitän kahta asiaa, jotka on vähän ristiriidassa toistensa kanssa, mutta jotka pyrin selventämään tässä esitykseni aikana. Toinen on se, että Venäjää voi ennakoida aivan samalla tavalla kuin kaikkia muitakin yhteiskuntia. Ja toinen asia on se, että Venäjää ei voi ennustaa. Sen tapahtumia ei voi ennustaa. Ei sen enempää kuin Suomen tapahtumia tai minkään muunkaan yhteiskunnan tapahtumia. Meidän pitää selventää tämä ero siitä ja ymmärtää, että mitkä ne meidän työkalut on sen Venäjän ymmärtämiseksi ja mitkä ne meidän rajoitukset siinä on. Ja ne rajoitukset ei liity pelkästään Venäjään, vaan ylipäänsä yhteiskuntien kehityksen ennakoimiseen. Eli ennustaminen vastaan tulevaisuuden skenaariot. Tulevaisuuden skenaariot on yleensä se, miten yhteiskuntatieteissä tai ylipäänsä pyritään noin faktapohjaisesti arvioimaan ja ennakoimaan yhteiskuntien kehitystä. Ennusteitakin tehdään, mutta ennusteet on vähän eri asia. Mehän voidaan ennakoida vaikka menneen taloudellisen kehityksen ja sitten erilaisten kyselytutkimusten perusteella sitä, että miten euroalueen talous tulevaisuudessa tulee seuraavan vuoden aikana kehittymään. Ja me voidaan tehdä siitä johtopäätöksiä ja ennusteita, mutta me ei voida tietää, mitä Merkel tekee. Me ei voida tietää sitä, että lähteekö Merkel puolueen sisäpiirin keskustelujen pohjalta, niin lähteekö se toteuttamaan vaikkapa elvytyspolitiikkaa yhden äkkiä, joka muuttaakin nämä kaikki taloustieteilijöiden tilastoihin perustuvat käppyrät ja niiden lineaariset linjat, niin ehkä ihan toisen näköiseksi. Ne, jos ne meneekin alaspäin nyt näillä näkymin, niin ne saattaakin yhtäkkiä pompata ylöspäin. Ja tämä on se pointti, että nämä samat mekanismit maailman talouteen, maailman politiikkaan, kansalliseen järjestelmään integroituneessa Venäjässä, niin tietysti pitää paikkansa. Ja nämä on ne rajoitteet, jotka meidän pitää ymmärtää, kun me mietitään sitä, että minkälaisia arvioita esitetään. Silloin kun te näette minut tai jonkun muun tutkijan televisiossa ja toimittaja kysyy 2,5 minuutin sisällä 5 kysymystä ja kysyy, että mitä seuraavaksi tapahtuu, niin se vastaus on aina, se ei perustu mihinkään muuhun kuin siihen asiantuntemukseen ja kokemukseen, mikä Venäjän tutkimuksesta on kertynyt, mutta jolla ei ole mitään tutkimuksellista sen hetkistä tietoa, sen enempää minulla kuin kenelläkään muullakaan, että mitä Venäjä huomenna tai ylihuomenna tekee. Eihän me olla siellä Putinin pään sisällä tai Kremlissä kuuntelemassa, mitä ne kaverit keskustelee, tai minkälaisia päätöksiä ne on tekemässä. Ei niitä tiedä kukaan, eikä ne tiedä aina itsekään sitä. Krimin tapahtumat oli mun mielestä niin kuin aivan tyyppi esimerkki siitä, miten asiat meni. Tuo hyvin suurella todennäköisyydellä vielä viikko ennen kuin Venäjä päätti liittää Krimin itseensä, niin tilanne oli enemmän tai vähemmän auki, että mitä ne ihan tarkkaan ottaen sille tekee sen jälkeen, kun Krimillä äänestettiin itsenäisyyden puolesta sillä prosessilla, mitä tapahtui. Tuleeko siitä jäätynyt konflikti, tuleeko siitä pseudo-itsenäinen alue vai liitetäänkö se Venäjään? Kaikkihan sitä spekuloi ja hyvin erilaisia näkemyksiä ja hyvin erilaisia lausuntoja tuli myöskin Venäjältä. Vielä viikkoa ennen sen päätöksen tekemistä, ennen kuin se päätös sitten syntyi siellä todennäköisesti turvallisuusneuvostossa. Ja sen takia nämä tapahtuvat, sitten kun kysytään Itä-Ukrainan tapahtumista, mitä venäläiset tekevät seuraavana päivänä, kun siellä on taistelut menossa, valottaako ne separatistien kanssa Mariupolin. No kuka sen tietää? Siinä on niin monta muuttujaa ja tekijää, jotka vaikuttaa siihen, että eihän sitä kukaan voi tietää. Voi vaan niin sanotusti heittää, ravistaa hihasta sellaisen valistuneen arvauksen. Ja se on tätä ennustamista, joka perustuu johonkin yleisiin
niin sanottuihin fiboihin ja näkemykseen siitä, että mitä maailmassa voisi tapahtua ja miten ne nyt tyypillisesti toimii ja miten tuo tilanne näyttää. Mutta nämä tulevaisuuden skenaariot, ennakoimiset, niin ne on vähän eri asia sitten ja niissä on pikkasen enemmän faktaa taustalla. Nekään eivät missään tapauksessa ole ennusteita, jotka toteutuvat. Tämä on esimerkki vaan sitten, että miten esimerkiksi Venäjän talouden kehitystä voisi arvioida nyt lähitulevaisuudessa. Minkälaisten on olemassa vaikuttavia muut, siihen kehitykseen vaikuttavia muuttujia, jotka vaikuttavat siihen Venäjän taloudelliseen kehitykseen. Te näette, kun niitä on noin monta, niitä on, ja niitä on vielä helppo luetella siihen lisää, kun kuvaan ei kohtuudella mahtunut, on helppo ymmärtää, että semmoisen oikeasti pätevän ja varmasti toteutavan ennakoinnin tuottaminen, niin se on itse asiassa mahdotonta. Tämä on suuripiirteinen kuva siitä, että mitkä tekijät voivat vaikuttaa ja vaikuttavat Venäjän talouden tulevaan kehitykseen. Ja niin kuin sanoin, niin tässä on vielä sitten lisää tekijöitä, jotka siihen vaikuttaa, ja sitten siellä on aina se ennakoimaton tekijä, jota edes ennusteen tai ennakoinnin skenaarion tekijä ei ole ottanut huomioon. Ja hyvin tyypillinen esimerkki siitä tämmöisestä huomioon ottamattomasta vaikuttavasta tekijästä, joka vaikuttaa ratkaisevasti tapahtumien kulkuun, on vaikkapa Neuvostoliiton romahdus, josta me ei tiedetä olla vieläkään yksimielisiä, että mikä oli se ratkaiseva tekijä tai ne ratkaisevimmat tekijät siinä. Mutta että se on selvä, että sitä hyvin, tai käytännössä ei kukaan kyennyt ennakoimaan, että se tapahtui näin, kun se tapahtui, ja että se ylipäänsä tapahtui. Ja se on se niin sanottu tuntematon tekijä, jota on hyvin vaikea ennakoida. Niitä on aina ihmisen elämässä, yhteiskuntaelämässä, joka muodostuu ihmisten aktiivista toiminnasta ja ennakoimattomasta ihmisten toiminnasta, niin niitä on aina olemassa. Ja sen takia meidän pitää ottaa tämä rajoitus huomioon. Mutta että muun muassa nämä tekijät ilman muuta vaikuttavat. Öljyn hintakehitys on aika itsestäänselvä asia, että se vaikuttaa Venäjän tulevaan lähivuosien talouskehitykseen. Saksan talous ja euroalueen elpyminen, sanotaan, ekonomistit on sitä mieltä, että sillä on jopa suurempi vaikutus tällä hetkellä kuin tällä öljyn hintakehityksellä, joka on itse asiassa seurausta enemmänkin eurokriisistä ja maailmantalouden sakkaamisesta kuin toisinpäin. Venäjän kotimarkkinat ja ruplan kurssi vaikuttaa siihen, kotimarkkinoiden elpyminen saattaa tapahtua ruplan kurssin alenemisen vuoksi, joka saattaa tuottaa se, että ruplan romahtaminen ei olekaan niin dramaattisen negatiivinen seuraus Venäjälle, vaan se voi tarkoittaa uutta alkua, tyyppiä 98, ruplan devalvoituminen. Ukraina, Venäjä, EU-sanktiokysymys on tietysti yksi vaikuttava, se on vähemmän vaikuttava kuin euroalueen talouden elpyminen. USA ja Venäjän välinen kylmä sota vaikuttaa aika moneen tekijään. Se vaikuttaa sekä EU- ja Venäjän suhteisiin, että tietysti Ukrainan ja Venäjän ja tietenkin ennen kaikkea Venäjän Yhdysvaltojen suhteisiin ja jossain määrin myöskin Venäjän kykyyn ottaa uusia energialähteitä käyttöön. Lännen sisäpolitiikat, eli käytännössä nyt sitten Euroopan unionin jäsenvaltioiden ja Yhdysvaltojen sisäpoliittinen tilanne vaikuttaa siihen, minkälaiset voimat ja suuntaukset tekee ulkopolitiikkaa ja määrittää omaa Venäjä-politiikkaansa ja suhdetta Venäjää, joka vaikuttaa taas sitten taloudelliseen kanssakäymiseen. Ja tietysti Venäjän oma sisäpoliittinen kehitys ihan karkeasti ottaen siihen, kuinka paljon se nyt ihan aidosti ja oikeasti panostaa BRICS-maihin ja Kiinan suuntaan Euroopan ja pyrkii korvaamaan Euroopan kanssa tehtävää talousyhtiötä, yhteistyötä niiden kanssa, niin se vaikuttaa tietysti kanssa. Se, minkä takia mä otin tämän esille, niin on se, että te näette, että tämä kuvio on niin monimutkainen, että se ennakointi, kun me poimitaan täältä, meidän pitäisi tämän jälkeen, jos me tehdään ennakointia tästä kehityksestä, niin meidän pitäisi
poimia ne ratkaisevat palikat, jotta me sitten lähdetään seuraamaan ja pyrkiä muodostamaan näistä kokonaiskuvaa ja ne skenaariot, että mitä jos tässä tämä ja tämä palikka menee siihen ja siihen suuntaan, niin miten se sitten siihen vaikuttaa. Tämä vaan kertoo sen, että tämä ei ole kovin yksinkertainen ja helppo, ja sen takia tähän vaikuttaa moni tekijä myöskin, että mikä lopputulos me saadaan. Meidän on vielä aika helppo luokitella niitä vaikuttavia muuttujia, mutta että sitten mitkä niiden vaikuttavien muuttujien kehityskulut ja sitten niiden kehityskulkujen seuraukset on, niin se on jo sitten ihan oma asiansa. Mutta tämä ei tarkoita sitä, etteikö sitä ennakointia voisi ja tulisi tehdä, kyllä. Ja sen takia näitä skenaarioita tehdään yleensä useampi kappale. Se ennusteen tai ennakoinnin tekeminen, se on tiettyihin faktoihin, rajallisiin faktoihin, rajallisella selitysvoimalla tehty ennakointi, ennuste tai ennusteet. Valistunut arvaus tietyllä tapaa. Ennuste on sitten, jos puhutaan ennusteesta, niin se on ennen kaikkea se arvaus, joka ei perustu näiden niin paljoakaan näiden muuttujien konkreettiseen analysointiin. Eli ennuste on aina silloin, kun sitä heitetään tämmöisen yleistietämyksen pohjalta, niin se on aina epäluotettava, siihen pitää suhtautua epäluotettavana, se on parhaimmillaan suuntaa antava, valistunut arvaus, mä nimitän sitä sellaiseksi. Joskus se osuu oikeaan, joskus se ei osu oikeaan. Säilyykö Putin vallassa vai ei, niin siitä voi tehdä valistuneen arvauksen, mutta että siitä voi myöskin laatia, ja siinä on helppo sanoa, että jos mä nyt sanon, että ei säily vallassa, niin musta tulee kuuluisa siitä, että mä oon kerran sanonut sen ja arvannut oikein, se joku, jos sen muistaa, tai itse nostan sen tiskiin. Jos sanon taas toisinpäin, niin siinäkin on varmaan se 50% mahdollisuus osua oikein, ja sanoa, että olipa kaukonäköinen kaveri, että tiesi, että kyllä tämä homma näin menee. Tämä on tavallaan tämmöinen mediassa yleensä tapahtuva keskustelu ja ennusteiden ennakoinnin tekemisen tapa. Ja sen takia, niin mä halusin tämän nostaa sen takia esille, että niihin osataan suhtautua sillä varauksella, kun niitä esitetään. Nämä skenaariot on taas, jotka perustuvat näiden muuttujien hahmottamiseen ja yrityksiin löytää niitä kehityskulkuja, ennakoida, arvioida niiden keskinäisiä suhteita. Niitä yleensä tehdään 3-5, 3-7. Se perusmalli on, että tehdään se huonoin vaihtoehto, luodaan se huonoin vaihtoehto niistä muuttujista, paras vaihtoehto ja todennäköisimmin toteutuva vaihtoehto. Ja nehän on tällaisia karkeita näkemyksiä, megatrendejä siitä kehityskulusta, jota halutaan arvioida. Niissä pyritään löytämään toteutumiselle keskeiset niin sanotut laukaisevat muuttujat, joiden perusteella sitten voidaan ennakoida sitä tulevaa kehitystä. Että jos tämä muuttuja nyt realisoituu tässä puolen vuoden kuluttua, niin silloin me voidaan ajatella, että se kehitys menee tähän ja tähän suuntaan. Tyyppiä vaikkapa niin, että jos ajatellaan nyt Lännen ja Venäjän tulevia suhteita, sanktiopolitiikkaa ja taloudellista yhteistyötä, niin voidaan sanoa, että mikäli Venäjä pistää avoimesti joukkonsa Ukrainan rajan yli, Venäjän lippua liehuttaa ja valtaa Mariupolin kaupungin, niin voidaan vuoren varmasti sanoa, että tämä on laukaiseva tekijä sillä, että me ajaudutaan Euroopan ja Venäjän välillä kylmään sotaan. Ja tulee kovempi vastakkainasettelu, sanktiopolitiikka ja niin edespäin. No, tämä on itsestään selvä, mutta tämä on niin kuin esimerkkinä. Tämän tyyppisiä laukaisevia tekijöitä pyritään löytämään. Mitä hienojakoisempaan kulkuun mennään, niin se vaikeampia ne tietyllä tapaa on, sen spesifimpiä ne on. Ja sen alttiimpia ne on myöskin muutoksilla. Jos ajatellaan joidenkin vaikka yksittäisen yrityksen liiketoimintaa, toimintaympäristön muutosta voidaan tietyillä muuttajilla pyrkiä ennakoimaan, mutta sitten oikeastaan kukaan
ulkopuolinen pelkästään pysty tekemään. Et siinä täytyy olla aina se yrityksen oman toimintaympäristön, oma asiantuntemus aika tarkkaan mukana. Ja viime kädessä, kuten savolaiset sanoo, niin vastuu jää aina kuulijalle, vaikka se ulkoistettaisikin se ennakoinnin tekeminen jollekin. Et parhaat tulokset todennäköisesti tulee sillä, että pyritään ennakoimaan makro laajempaa toimintaympäristön muutosta ja sen jälkeen jokainen tekee siitä sitten omat soveltavat johtopäätöksensä. Yleisenä varauksena, niin kuin jo mainitsin, niin näiden kaikkien skenaarioiden, myöskin näiden, jos otetaan muuttujat huomioon tekemiselle, niin täytyy ottaa, että ne skenaariot vaikuttavat tekijät, muuttujat, niin niiden merkittävyyssuhteet saattavat vaihdella, ne saattaa olla toisia kuin on alkuun ajateltu ja joiden pohjalta se skenaario on tehty. Ja sitten aina inhimillisessä toiminnassa, niin kuin sanoin, niin on se tuntematon tekijä. Joko ihan jostain takavasemmalta tuleva tai sitten pelkästään siitä, että se tutkija tai analyytikko, joka tämän skenaarion on laatinut, niin se ei ole sopinutkaan sen maailman kuvaan tai sen teoreettisiin metodologisiin lähtökohtiin. Se ei ole ottanut sitä huomioon. Tästä on semmoinen, se voi sanoa esimerkkinä vaikkapa, että kylmän sodan aikana, kun tehtiin näitä skenaarioita Neuvostoliiton kehityksestä, niin silloin oli hyvin tyypillistä, että painopiste Neuvostoliiton arvioinnissa ja skenaarioiden tekemisessä, niin ne oli aika paljon, ne oli tämmöisiä kovia taloutta, sotilaallista kapasiteettia, ehkä kansallisuuskysymyksiä ja sitten jossain määrin politbyroon sisäistä valtakamppailua tarkastelevia. Ja Neuvostoliiton romahduksen jälkeen näitä skenaarioita, jotka on tilanteesta johtuen, jotka tuli niin kuin valtavirraksi, niissä on pohdittu sitten niin tämmöistä Venäjän, eli 90-luvusta eteenpäin, Venäjän hajoamisen mahdollisuutta ikään kuin jatkumana, Neuvostoliiton hajoamisen alueiden balanssiongelmia, taloudellista, demografista ja ylipäänsä infrastruktuurin erilaisuutta, alueellista eriytymistä, suuntautumista, kaukoidän irtautumista Aasian suuntaan, Japanin suuntaan ja Siperian itsenäistymismahdollisuuksia, Venäjän eroamista vaikkapa tämän Pietarin alueen ja Euroopan puolesta Venäjän eroamista omakseen ja niin poispäin. Demografista katastrofia, jonka Venäjä koki ja mitä siitä seuraa. Me ollaan, ja demokratiakehitystä, demokratialiikkeiden vaikutusta ja niin poispäin. Tässä ollaan siirrytty toisenlaisten skenaarioiden tekemiseen, jotka johtuvat osittain tästä ajasta, jota elämme, jossa meillä on kaikilla enemmän tai vähemmän omassa päässämme valmiiksi muodostunut ne muuttujat, jotka ovat tärkeitä. Mutta onko ne oikeasti niitä ratkaisevia ja tärkeitä, niin se on aina hyvä kyseenalaistaa ja miettiä uudemman kerran. Ja sen takia tästä johtuen, että jo ihan pelkästään tätä taustaa vasten ajatellen, niin on helppo ymmärtää, että nämä skenaariot, joita laaditaan, niin ne kertoo siitä asiasta, josta ne muuttujat kertovat, josta muuttujien perusteella on mahdollista luoda kuvaa. Että onko ne muuttujat sitten oikeita ja juuri sitä asiasta kertovia, josta halutaan tietoa, niin se onkin sitten toinen asia. Ja sitten tietenkin jokainen, joka tekee sitä skenaarioita, niin sen oman pään läpihän ne kulkee ja se muodostaa niin kuin omien lähtökohtiensa perusteella ne arviot. Ja siinäkin suhteessa nehän ei ole tietenkään siinä suhteessa millään tavalla objektiivisia, vaan ne kertovat myöskin niistä skenaarioiden tekijöistä aika paljon. Joten mä sanoisin, että näitä Venäjän ennakoinnissa, kuten Suomen, Ranskan, Japanin ja Yhdysvaltojenkin ennakoinnissa, niin voidaan laatia summittaisia megatrendejä näiden skenaarioiden muodossa.
voidaan, ne on sitten tyyppiä sellaisia, että maailman talouden painopiste siirtyy Euroopasta Aasiaan, Eurooppa eläköityy ja vanhenee ja Aasiassa tapahtuu taloudellista kasvua, sen takia poliittinen väestösuhde ja myöskin sotilaallinen taloudellinen painopiste siirtyy sinne ja me jäädään periferiaan tässä jossakin 10 vuosien, 50 vuoden tulevaisuudessa. Ja se on tietyllä tapaa itsestään selvä, mutta sehän perustuu tiettyihin koviin faktoihin, muuttujiin, joita me ollaan käsitelty, demografiseen kehitykseen, taloudelliseen kehitykseen, hiilivetitalouden loppumiseen ja varojen loppumiseen ja siitä tehtyihin johtopäätöksiin, että mitä siitä seuraa. Mutta mitä kaikkea siitä seuraa? Tapahtuuko niin, että me siirrytään Euroopassa post-industrialistiseen maailmaan ja siirrytään kehittelemään tuottamana aivokapasiteetilla ja innovaatioilla hyvinvointia tänne ja pärjätään sillä? Se on yksi skenaario, se on yksi johtopäätös, joka on tehty, mutta toteutuu, onko se mahdollista? Onko siinä kaikki muuttujat kohdallaan, että toimiiko se näin? Vai voiko se toimia niin, että itse asiassa japanilaiset ja intialaiset ja venäläiset tekee sen paljon halvemmalla, nopeammin ja vikkelämmin kuin me? Että sekin olisi yksi esitetty, se on yksi esitetty skenaario ja johtopäätös myöskin. Ilmastonmuutos on näistä megatrendeistä ja skenaarioista yksi toinen hyvä esimerkki. Sitä on kiistelty parikymmentä vuotta. Se on tiettyjen muuttujien ja laskelmien pohjilta tehty johtopäätös, että maailmassa tapahtuu ilmastonmuutosta ja jotkut on sen kiistänyt. Ja menneisyydessä takavuosikymmeninä sen kiisti aika monikin ja se oli itse asiassa valtavirta. Nyt niitä muuttujia on rakenneltu sinne ilmastotutkijoiden tietokoneille ja mallinnuskaavioihin lisää ja yhä useampi alkaa olla sitä mieltä ja nyt se alkaa olla valtavirtaa. Maailman hallitukset neuvottelevat siitä, että miten ilmastonmuutosta voitaisiin hillitä ja siitä tehdään skenaarioita, että mitä se tarkoittaa sosiaalisesti, taloudellisesti ja myöskin turvallisuuspolitiikan osalta ja niin poispäin. Tämä on toinen tämmöinen hyvä esimerkki. Hiilivetytalouden loppu, siitä puhutaan paljon ja se on myöskin tämmöinen skenaario, todennäköisesti toteutuva, hyvin todennäköisesti toteutuva skenaario. No venäläisillähän on muun muassa semmoinen skenaario, että öljy ei olekaan uusiutumaton luonnonvara, vaan se on itse asiassa uusiutuva biologisen prosessin kautta uusiutuva luonnonvara, ja heidän öljynsä ja kaasuvaransa eivät itse asiassa koskaan lopukkaan. Ja siitä tehdään tästä muuttujasta niin ihan toisenlainen skenaario myöskin sitten tulevaisuuteen. Euroopassa niin on poliittisia syitä, eli energiariippuvuuden vähentäminen Venäjästä, päästä kauemmaksi tästä hiilivetytalouden taloudesta, joka on Venäjästä riippuvaista, mutta että myöskin sitten ihan tämän megatrendin skenaarion vuoksi, jossa ymmärretään, että hiilivetyyn perustuva talous, niin se tulee kalliimmaksi ja kalliimmaksi energian vähenemisen vuoksi ja sen hankkimisen yhä kalliimmaksi tulevan hankkimisen vuoksi. Että tässä niin kun nähdään, että me tiedetään tiettyjä asioita ja luodaan tiettyjä muuttujia, jotka perustuu tiettyihin faktoihin, näkemyksiin ja siitä tehdään tiettyjä skenaarioita, että mihin se johtaa. Ja siitä, no myöskin tietysti täytyy sanoa, että Venäjällä on valtavirtaa, että ne laskee, että noin 2050 heidän kaasu- ja öljyvarat alkaa olla niin lopussa ja he itse käyttää niitä niin paljon, että he eivät kykene enää tätä määrää sitä viemään ulkomaille ja sen takia Venäjän talous pitää modernisoida ja diversifioida ja se tuottaa tiettyjä johtopäätöksiä. On tuottanut tiettyjä johtopäätöksiä myöskin Venäjän talouspoliittiseen keskusteluun, jos ei nyt suoranaisesti ole vielä mennyt ihan oikeasti johtopäätöksiin ja toimenpiteisiin asti. Mutta nämä on tämmöisiä tyypillisiä tapoja ennustaa, mutta jos me lähdetään tästä, että Venäjän megatrendi, skenaario, jonka
siellä on nyt tavallaan virallinen totuus, jonka varassa ne elää, niin se tarkoittaa, että Venäjä tulee seuraavina vuosikymmeninä panostamaan teknologiaan, energian säästöön, infrastruktuurin parantamiseen, joka tuottaa korkean teknologian maille ja yhteiskunnille lisääntyviä mahdollisuuksia myöskin taloudellisen yhteistyön kanssakäymiseen. No tietysti ongelma voi olla se muuttuja, jonka tässä hahmotin, että jos me joudutaankin tilanteeseen, että lännen ja jos noista muuttujista toteutuu, että lännen ja Venäjän kirjat välit niin kulkevat yhä enemmän kohti kylmää sotaa ja täyttä kauppasotaa ja Venäjän embarkoa ja kylmän sodan tyyppiä, muun muassa korkean teknologian vientikieltoja Venäjälle, niin silloin me pudotaan ihan toisenlaiseen tilanteeseen. Ja silloin tämä megatrendi, skenaario, niin se ei pääsekään toteutumaan. Tämä on semmoinen, tämä poliittisena tekijänä, niin tämä on semmoinen, josta on vaikea nyt sanoa muuta kuin, että me tiedetään, että EU todennäköisesti ei tule pääsemään nyt ensi vuoden alussa yksimielisyyteen siitä, että sanktioita ruvetaan purkamaan, kuten Ranskan presidentti Hollande esitti, vaan meillä on edelleenkin niin merkittävä määrä EU-jäsenmaita, jotka haluavat ylläpitää sanktioita, että nykyinen tila tulee jatkumaan, mutta että tuleeko uusia sanktioita, niin mitkä siihen sitten vaikuttaa. Siihen voidaan löytää muuttujia tekijöitä, jotka on niitä niin sanottuja laukaisevia elementtejä. Ja se on yksi laukaiseva elementti, olisi tietysti taistelujen kiihtyminen Itä-Ukrainassa ja venäläisten joukkojen entistä avoimemmin sekaantuminen Itä-Ukrainan taisteluihin ja sitten suhteiden kiristymisen kierre ja ajautuminen kylmään sotaan, joka poistaisi sen skenaarion mahdollisuuden, että tässä tämä Venäjällä vallitseva niin sanottu megatrendi ja tendenssi niin tuottaisi uusia mahdollisuuksia Venäjän taloudellisen kehityksen osalta taloudellisen kanssakäymisen lisäämiseen. No, jos mä nyt lopuksi esitän ihan nopeasti kolme skenaariota siitä, että miten lähivuosina tämä Venäjän ja lännen väliset suhteet kehittyvät nimenomaan tämän Ukrainan kriisin suhteen, se on yksi sellainen karkea malli siitä, että miten tätä asiaa voidaan hahmottaa ja että se vaikuttaa tietenkin EU-jäsen Suomi, joka on sanktiossa mukana ja tässä tällä tavalla ensimmäistä kertaa sitten toisen maailmansodan, niin toisella puolella rintamalinjoja Venäjää vastaan, niin miten se vaikuttaa meidän tilanteeseen. Jos puhutaan lyhytkestoisesta kriisistä tai vuoden kestäneestä kriisistä puhuttaessa, niin voidaan ajatella, että tämä kriisi jäisi lyhytkestoiseksi, mikäli tämä Minskin rauhanprosessi jäisi henkiin ja johtaisi loppujen lopuksi poliittiseen ratkaisuun. Ja siihen on sikäli niitä muuttujia, siellä on useampia, jotka siihen vaikuttaa. Yksi on tietenkin Ukrainan sisäpolitiikka, siellä on presidentti Porosenko, joka ajaa Minskin rauhanprosessin jatkoa ja sillä pohjalla etenemistä. Ja siellä on pääministeri Yatsenyuk, joka ajaa huomattavan paljon kovempaa linjaa ja esittää, painottaa sotilaallista ratkaisua ja siihen varautumista. No, tämän seurauksena, jos tämä kriisi jäisi nyt tällaiseksi runsaan vuoden kahden mittaiseksi, on joka tapauksessa näkemyksen mukaan se, että Venäjän yleinen mielipide on aiempaa viileämpi länttä kohtaan. Siitä on jo evidenssiä olemassa. Levada-instituutin tutkimustulokset, mielipidetutkimustulokset osoittavat ensimmäistä kertaa sitten Neuvostoliiton romahduksen. Enemmän kuin puolet venäläisistä on Eurooppa-vastaisia, suhtautuu kriittisesti Eurooppaan. Siis nyt on tapahtunut käänne. Neuvostoliiton romahduksen jälkeen joka vuosi, kun tätä on kysytty ja mitattu, niin suurin osa venäläisistä, iso osa Venäjä, 60-70% on suhtautunut myötämielisesti positiivisesti Länsi-Eurooppaan. Mutta nyt ensimmäistä kertaa tässä tilanteessa niin se
positiivisesti suhtautuneiden määrä putosi reippaasti alle puoleen. En muista, oliko se 40%. Tämä on ihan selvä. Ja tää, samalla tämä lisää tämmöistä kansallismielistä retoriikkaa Venäjällä ja tämmöistä kansallismielisyyttä, joka näkyy hyvin monessa mielipidemittauksessa myöskin. Noin lännen ja Venäjän taloudelliseen yhteistyöhön se tarkoittaisi, että sanktiot purettaisiin vaiheittain, haitat jäisivät silloin alakohtaisiksi. Osittain yritykset on jo nyt sopeutunut tyyliin Valio, joka on siirtänyt tuotantoa Venäjälle ja tuottaa Venäjällä elintarvikkeita, joita voidaan sitten myydä markkinoilla. Tästä huolimatta Venäjä tulisi jatkamaan. Tämä kriisi aiheutti sen, että se toi poliittisen boostin sille, että Venäjä pyrkii pitkällä aikavälillä diversifioimaan myöskin omaa riippuvuuttaan Länsi-Euroopasta, lännestä. Ei ole kysymys pelkästään siitä, että meillä puhutaan EU:ssa, että pyritään vähentämään energiariippuvuutta Venäjästä. Se on sikäli hassuakin puhetta, että yksikään vakavasti otettava analyysi niin ei perustele sitä, että me kauhean merkittävästi kyettäisiin EU-alueella vähentämään vaikkapa kaasun ostamista Venäjän markkinoilta. Pikemminkin taitaa olla niin, että me joudutaan kohta kilpailemaan tätä menoa kiinalaisten kanssa siitä, että saadaanko me sitä kaasua riittävästi. No tietysti nämä kaasuputket, kun niitä rakennetaan, niin niitä rakennetaan pitkällä perspektiivillä ja valtaosa Venäjän kaasusta virtaa edelleenkin Eurooppaan ja se on niin paljon kilpailukykyisempää kuin kaikki muut, myöskin nesteytetty kaasu, että ei sillä niin kuin taloudellisesti kestäviä noin ekonomisesti ajatellen ratkaisuja, vaihtoehtoja kauhean paljon toistaiseksi ole. Mutta että Venäjä pyrkii diversifioimaan taloudellista yhteistyötänsä, se on ihan selvä. Nyt jo on neuvoteltu rahoitussopimuksia Kiinan kanssa. Kiinaan viedään kaasuputki. Kiina sai sutkot hyvän hinnan myöskin sille kaasulle. South Stream meni puihin, mutta Kiina-putki pykästiin pystyyn. On myöskin selvää, että nyt Venäjän markkinoille tulevat uudet toimijat, niin ei ne sieltä lähde, kun sanktiot joskus puretaan. Se on ihan päivänselvä asia. Että siinä on iso työ niillä yrityksillä, jotka on joutuneet poistumaan tai joiden markkinat ovat supistuneet, niin päästä saada vanhaa jalansia. En tiedä, onnistuuko se koskaan sitten. Tai ainakaan näillä edellytyksillä. Ja se on ihan selvä, että joka me tiedetään jo ilman ennusteitakin, me tiedetään ihan faktoista, että Ukrainan talouden toipuminen vaatii massiivista ulkoista tukea ja Ukrainassa poliittinen epävakaus jatkuu, josta voidaan tehdä useampia johtopäätöksiä sitten skenaarioita tulevaisuuteen. Yksi skenaario on se, että tämä fakta tuottaa sen tuloksen, että sekä Euroopan unionissa, joka on nyt Ukrainan päärahoittaja tässä Kreikan ja monen muun lisäksi, että sitten Venäjällä niin syntyy ikään kuin sisäistä painetta päästä sopuun ja saada myöskin joku ratkaisu aikaan tähän Itä-Ukrainan kriisiin. Koska nyt tällä hetkellä siinä menettää kaikki. No keskipitkän aikavälin kriisi voisi tuottaa se, että tämä Minskin prosessi ei pääse jatkumaan, Itä-Ukrainan taistelut jatkuvat ja separatistit oikovat rajoja luodakseen sinne Itä-Ukrainaan jonkunlaisen autonomisen, itsehallinnollisen tai itsenäiseksi julistautuneen ja Venäjän ja ehkä Naurusaarten ja Abhasian tunnustaman itsenäisen valtion. Se johtaa silloin keskipitkän ja pitkän aikavälisen kriisin yhdistelmään. Siinä korostuu silloin Venäjän ja lännen väleissä niin sotilaallinen turvallisuuspolitiikka entistä selkeämmin. Venäjä ja Ukrainan välit tietysti jäätyvät melkoiseksi vastakkainasetteluksi ja se tuottaa sen tuloksen tietenkin, että Venäjä tulee takaamaan sotilaallisella voimallaan tämän Itä-Ukrainan alueen
itsenäisen olemassaoloon, joka tuottaa nyt sitten Neuvostoliiton romahduksen jälkeen ensimmäistä kertaa tilanteen, jossa Länsi ja Venäjä ovat melkein suoraan sotilaallisesti vastakkain, tai ainakin niiden tukemat hallitukset ovat suoraan vastakkain toistensa kanssa, ja alkaa muistuttaa huolestuttavan paljon kylmän sodan aikaista tilannetta. Venäjän kansallismielisyys voimistuu myös hallitsevissa piireissä, optio Venäjän eurooppalaisesta strategisesta partneriudesta pudotetaan ehkä Venäjän hallitsevissa piireissä listalta pois. Tällä hetkellä siellä arvioidaan aika yleisesti, että Yhdysvallat on Venäjän kannalta jo menetetty alue, että Euroopassa on vielä jotain toivoa ehkä parantaa tilannetta ja tai jatkaa yhteistyölinjalla, kun tämä kriisi saadaan pois päiväjärjestyksestä. Mutta se tarkoittaa myöskin tämä skenaario, että Ukraina säilyy tai jatkaa pysyvässä poliittisessa sosiaalisessa epävakauden tilassa, ja me voimme odottaa ehkä pahimmassa tapauksessa myöskin kolmatta Maidanin mellakkaa ja vallan vaihdosta Maidanilla. Pitkän aikavälin kriisi laukaisijana toimisi sota suoralla Venäjän tuella. Ukraina sisäpoliittinen kehitys kääntyi siten, että presidentti Poroshenko menettäisi ulkopoliittiskan tekemisen otteensa ja pääministeri Jatsenyuk ottaisi aloitteen käsiin, lähtisi vetämään omaa kovempaa linjaansa. Se tarkoittaisi Minskin prosessin hylkäämistä ja myöskin Krimin nostamista Framille ratkaisevaksi tekijäksi Eurooppa-Venäjä-suhteessa, joka tarkoittaisi pysyvää, enemmän tai vähemmän pysyvää vastakkainasettelun lukkiutumista. Ja silloin se voi tarkoittaa, että Itä-Ukrainassa pyrittäisiin myöskin hakemaan uudestaan sotilaallista ratkaisua tai vähintäänkin puoliaktiivisesti matalan intensiteetin sota tulisi siellä jatkumaan hamaan tulevaisuuteen ja tuottaisi maan jakautumista ja entistä enemmän myöskin katkeruutta kaikin puolin ja toisin. Ja silloin se voisi tarkoittaa myöskin sitä, että Venäjällä militaristit tai haukat ottaisi aloitteen, ne sama jengi, joka teki ratkaisun paino tai vaikutti siihen, että Venäjä teki ratkaisun Krimin kaappaamisesta, laittomasta kaappaamisesta. Se kertoo siitä, että kovan linjan miehillä on Venäjällä jo nyt melkoiset asetelmat. Mun tulkinnan mukaan Putin tasapainoilee jatkuvasti näiden liberaalimpien, valtaliberaalimpien ja sitten näiden todellisten militaristihaukkojen välissä. Krimin kohdalla se kääntyi haukkojen eduksi, mutta että tämä käännös voi olla, muutos voi olla pysyvämmän luonteinen tässä tilanteessa. Ja silloin me ollaan kyllä siinä kylmän sodan kaltaisessa tilanteessa. Siitäkin huolimatta, että Venäjä ei ole Neuvostoliitto, eikä siihen tilanteeseen ole paluuta. Venäjä on osa maailmanmarkkinoita edelleenkin, ja se ei tarkoittaisi sitä, etteikö taloudellista kanssakäyvistä Venäjän ja muun maailman välillä olisi. Ja kannattaa tietysti muistaa myöskin, kun tätä kokonaistilannetta hahmotetaan, että Eurooppa ei ole, eikä Yhdysvallat ja EU ole koko maailma noin Venäjän kannalta, joka katselee tilannetta ja taloutta globaalisti. Siellä on Kiina, Intia ja sitten koko latinalainen Amerikka, jotka eivät ole sanktioissa mukana. Japanikin on solidaarisuudesta vain kevyt sanktioilla mukana. Ja koko toi Tyynenvaltameren alue on, no Australia muistaakseni on sanktioissa jollakin tavalla mukana, mutta sillä ei ole kauheasti merkitystä, mutta Tyynenvaltameren alue nouseva talousalueena, niin ei ne osallistu sanktioihin. Että tässäkin suhteessa niin meillä joskus hämärtyy tämä näkökulma. Mutta Euroopan ja tietysti Suomen, lännen ja Venäjän väleihin tämä vaikuttaisi tällä tavalla. Ja tämä tarkoittaa tietenkin silloin sitä, että pitkittyvän kriisin vaikutukset, että energiatoimitusten epävarmuus Ukrainan kautta mahdollisesti kasvaisi monestakin syystä. Tämä olisi pysyvä kauppasota, mahdollisesti myöskin kiristyvä kauppasota, mutta samalla hyvin todennäköisesti eri maat
etsisivät vaihtoehtoisia kiertoteitä kiertää tätä näitä sanktiopolitiikkaa. Sotilaallinen vastakkainasettelu kärjistyisi ja kanssakäymisen logiikka muuttuisi yhä enemmän sotilaalliseksi, joka tarkoittaisi yhä enemmän kontrollia ja rajoitteita normaaliin kanssakäymiseen, inhimilliseen kanssakäymiseen, myöskin business-kanssakäymiseen. Ja se tarkoittaisi myöskin Venäjän kääntymistä ja hakeutumista pois vahvemmin Eurooppa-suuntauksesta. Sen vaikutukset Venäjän sisäiseen mielipiteen muodostukseen olisi aika merkittävä, mutta varmaan myöskin poliittiseen eliittiin. Se voi merkitä myöskin Venäjän taloudellisen taantuman jatkumista pidemmänkin aikaa ja voi merkitä poliittista kriisiä Venäjällä. Mitkä sen seuraukset on ja skenaariot on, niin sitten se on vielä ihan oma lukunsa tässä. Ja Ukrainassa se ilman muuta merkitsi syvää taloudellista ja poliittista kriisiä ja helposti myöskin uudistusten jäätymistä niin koko Ukrainassa, joka merkitsisi pysyvää ongelmaa myöskin Euroopalle, unionille, joka on ottanut maan nyt suojelukseensa. Eli tämä on näistä ennusteista, nämä on kaikki mahdollisia, näissä on useita muuttujia, jotka vaikuttaa. Itse kuvittelisin, että se keskimmäinen skenaario on tämmöinen keskipitkän aikavälin kriisi tässä Euroopan ja Venäjän suhteessa ja Ukrainan suhteen, niin on se todennäköisin skenaario, mutta tässä on monta tekijää, jotka voivat siihen vaikuttaa. Venäjän sisäpolitiikasta, Ukrainan sisäpolitiikasta, Yhdysvaltojen tulevista presidentinvaaleista, Euroopan unionin jäsenvaltioiden sisäisistä vaaleista ja vallanvaihdoksista ja niin poispäin lähtien. Ei niitä kukaan, edes tutkimusryhmä, kykene ennustamaan, ennakoimaan aivan tarkasti. Sen takia me voidaan poimia niitä ratkaisevia elementtejä, ehkä isompia elementtejä, ja tarkkailla niiden kehitystä ja katsoa, mihin suuntaan palaset liikkuvat ja yrittää hahmottaa siltä perustelta, että minkälainen skenaario tulevaisuuden trendi olisi edessä. Tämä oli tässä, kiitoksia.